Tässä Jari laittaa meille ruokaa, desinfioi ekana makkaratikun. Onko omin pikkukätöisin on tuosta vuollut lähimmästä Pihlajasta. Luonnon kaunis kainuulainen järvimaisema siintää aukeana avarana. Pilvetkin ovat väistyneet, kun kaksi nuorta ja salskia urheilijanuorukasta peltipailakolla pyyhkäsivät pitkin järven selkää, että vain puuteri vain pössähteli, kun saavuimme leirinuotiolle lämmittämään hieman putkihaukia. Siinä olisi mökki. Itse pyydetty, lähisi vaan. Siinä olisi mökki. Ei muuta kuin ovi tuohon, niin tämähän olisi lämmin. Ja siellä on äriä. Äriästä ei näkynyt toukka, mutta toukosta näkyy äriä. Yksisuuntainen keli. Jaha. Vehkeet pelasi tähän asti vielä. Paha.